No niin, tervetuloa tähän lehdistötilaisuuteen, kaikki on paikalla ja aloitetaan poikkeuksellisesti sillä lailla, että pelaajilta haastattelut saatte sen jälkeen lähteä venyttelemään. Eli Patrik, miltä peli maistui täällä? No ei maistunut kovin hyvältä, jos tultiin vähän käymään täällä ja katselemaan kaverilla 53 tilannetta. Ei oikein tiedä. Aika tyhjä päivä. Kiitoksia. Entäs Pekka? No kyllä joukkueen pitää olla tyytyväinen tuohon aloitukseen, miten tänne tultiin. Puhuttiin tuolla Vinkäressun jälkeen, että nyt on jo kasvojennosun paikka kotona. Ja mun mielestä kuitenkin kasvot nyt pestiin. Että ihan mallikas esitys, että toki tuo toinen jakso, niin kyllähän tuo aurinko taas tuli vähän mukaan. Meidän 23 juoksua, niin kaikki nyt ihan ottamattomia lyöntejä ja se oli tuuriakin mukana. Kyllä ihan tyytyväinen pitää olla tähän peliin. Hyvä, kiitoksia. Jos haluatte, voitte mennä. Ja sitten pelijohtaja Kikka, minkälaiset ajatukset? No ei ne kovin korkealla ole, että ottelu alkaa justiin niin kuin se ei saa alkaa. Vimpeli tako 8 juoksua taululla ja se on vaikeaa täällä sitten. Kyllä tämä oli vaikea peli meille. Tiedettiin, että takatilannetta pitää tänään puolustaa ja kyllä nyt saatiin reenata takatilanne pelaamisesta, ei sen puolesta mitään. Kyllä tuo ulkopeliä pelattiin niin sanotusti 8 miehellä koko ajan. Meiltä huomaa, että meiltä puuttuu 2 kovaa räpylämiestä tuolta, niin se vaikuttaa meidän ulkopelaamiseen kovasti. Onko tietoa, koska joukkue saadaan täysin isku? Sitten kun ne on kunnossa. Aikanaan. Kiitoksia. Sami-Petteri, 53 tilannetta tänä päivänä. Todennäköisesti aika tyytyväinen. Niin mä tuossa päivällä Järvisen Jussin kanssa soittelin ja Lasten etenee leiri on tällä hetkellä Porissa, niin siellä tämmöiset juoksulukemat on varmaan niin kuin oletettavampia kuin täällä. Ei mitään, tänään mentiin näin. Sisäpelissä tultiin alkuun hyvin valmistautuneena. Ensimmäisen kerran 4 vuoteen niin meille tuli tosi paha ohipeli tuolla Hyvinkäällä. Toisaalta se on inhimillistä, että joskus niin käy. Tietenkin kotijoukkuekin oli hyvä, mutta me tasaisen heikosti kyllä onnistuttiin siellä kaikki. Ja on tyytyväinen, miten eilen harjoiteltiin ja miten joukkue oli valmiina tuohon. Ja sisäpelissä näkyy valmistautuminen tänään, että lyöntiratkaisut ihan nyt tietenkin on inhimillistä sekin, että kun se peli repeilee tossa, niin sitten se pikkusen voi se keskittyminen karata, koska tässä on aika isoja pelejä tulossa nopealla aikataululla, mutta pääsääntöisesti sisällä valtavan kovaa tekemistä. Pitää olla todella tyytyväinen siihen. Sitten ulkopelissä Pertun lukkarointi ehdottomasti positiivinen asia. Jos joka pelissä tulee tollaisia harppauksia eteenpäin, niin mä uskon, että sen lisäksi, että meillä on tällä hetkellä todella loistava huippulukkari Janne Heimonen, niin musta tuntuu, että meillä on kasvamassa tuossa hieno toinen lukkari hänen rinnallaan ja tulevaisuus silläkin rintamalla näyttää varmasti hyvältä. Että kyllä hienoa peliä Pertulta, että on tosi tyytyväinen. Ulkona sitten niin aurinko, se tuli mun mielestä vasta lopussa häiritteen, että kyllä me tänään Räpylässä oltiin meidän tasolle vielä vaiheessa, että pikkusia virheitä pitää pystyä karsimaan Räpylässä pois ja palopaikan käyttää, niin sitten se on balanssissa se homma. Mutta isossa kuvassa niin hyvä matsi, saatiin vähän säästeltyä tiettyjä kavereita tossa ja sunnuntaina Joensuun-peli ja tiistaina Kouvola-peli pitää jaksaa vielä puristaa ja niihin nyt lähdetään keskittyä tästä sitten. Kiitoksia. Tuomarista lauttavasti kommentoitavaa. Ei tässä ole mitään. Lehdistöllä kysyttävää. Ei. Ellei, niin palvelu on päätty. Kiitoksia. Kiitos. Martti, miten se